Moi ja tervetuloa taas naisena olemisen taito-vlogin pariin. Mä ajattelin tänään puhua vähän etsimisestä ja merkityksestä ja yhteydestä. Multa usein kysytään, että miksi ihmeessä mä kirjoitan mun My Life-blogia ja teen tätä videopäiväkirjaa. Kerron niin avoimesti omista ajatuksista ja kokemuksista ja tunteistani. Kaikki lähti liikkeelle sellaiset vajaa pari vuotta sitten. Mä olin silloin yrittäjä ja työ täytti mun elämän. Ja sitten yhtenä aamuna mä vaan heräsin. Tää on semmonen just se samanlainen tavallinen tarina, että mä heräsin ja huomasin, että mikään ei oikeastaan enää tunnukaan miltään. Että mä oon kadottanut merkityksen mun elämästä. Ja siitä mä lähdin aikamoiselle polulle, aikamoiselle etsimisen ja tutkimisen ja pohtimisen ja ajattelemisen polulle. Mä yritin etsiä sitä merkitystä monenlaisesta erilaisesta asiasta. Mä yritin etsiä merkitystä erilaisesta tekemisestä ja erilaisesta, muutin jopa toiseen maahan. Mä ajattelin pääni puhki sitä kysymystä, että mikä tämä mun elämän tarkoitus on ja miksi mä oon olemassa. Kunnes sitten jonain päivänä yhtäkkiä mä heräsinkin siihen, että itse asiassa ei mun elämästä ole kadonnut merkitys, vaan mä oon kadottanut yhteyden itseeni. Sen, joka aikaisemmin oli ohjannut mua eteenpäin ja näyttänyt mulle suunnan, niin mä en yhtäkkiä ollutkaan mun kehossa ja omassa itsessäni. Ja siinä hetkessä mä tajusin, että nyt on aika päästää irti kaikista ajatuksista, päästää irti siitä etsimisestä. Ja siinä hetkenä mä tajusin, että se sanonta, joka on olemassa, että etsi niin löydät, niin se pitäisi itse asiassa pyyhkiä pois ja korvata se vaikka sellaisella sanonnalla, että ole, niin tunnet. Koska se on kaikista tärkeintä, että on ja tuntee ja saa yhteyden siihen omaan itseensä ja uskoo, että se merkitys on olemassa, se on siellä minun sisällä. Ja kun mä otan yhteyden itseeni, niin se ei löydy, vaan se tulee. Siksi erityisesti mä teen tätä naisena olemisen taito-vlogia, koska se nimessäkin sanotaan, että taito. Nämä blogit ja vlogit on mulle yritys päästä lähemmäs itseäni ja yritys myös kertoa niistä tavoista ja keinoista, jolla mä saan yhteyden itseeni. Niin naisena olemisen taito, sen ajatus oli alun perinkin, että mä voisin jollain tavalla vähän jakaa myös niitä hyväksi kokemiani konsteja ja keinoja, jolla se yhteys löytyy. Ja nyt mä ajattelin antaa yhden sellaisen, vähän niin kuin testin, jonka sä voisit kokeilla seuraavan kerran, kun tulee semmoinen fiilis, että onko tässä elämässä mitään järkeä ja kuka mä oikeastaan olen ja mihin mä olen menossa. Mitä mä teen siinä tilanteessa on, että mä heitän ajatukset kokonaan pois. Lähden kävelemään ulos ja tunnen koko ajan. Tunnen jokaisen mun liikkeen, jokaisen askeleen, jokaisen käden heilautuksen. Ja se on toiminut mulle ihan valtavan hyvin siinä, että mä pääsen irti niistä vaivaavista ajatuksista. Mä saan uusia tilalle ilman, että mä mietin yhtään ja mä saan vastauksia itseni sisältä. Mä siis haastan sut, että kokeile tätä kävelytekniikkaa. Joku saattaa kutsua sitä vaikka kävelymeditaatioksi. Lähde ulos, kävele, tunne itsesi, tunne maa, tunne taivas, tunne kaikki. Ja sieltä se yhteys löytyy. Kiitos, että olit mukana. Tällä kertaa me palataan taas parin viikon päästä ja katsotaan minkälaisia ajatuksia yhteydestä ja etsimisestä ja kaikista muusta mulla silloin on. Moi moi!